Joo. Tällaista meininkiä. Juhannusaattoilta. Täällä näin. Otermann suunnilla. Ja silleen. Tää ilta nyt rentoudutaan ja huomenna sitten jatketaan vlogia Oulussa. Moi taas! Aika hyvä aloitus tossa niinku oli ja kaikkea muutakin tällaista riippumattailua ja kaikkea tällaista, mut nyt ei kyllä puhuta valitettavasti riippumattailusta tänään. Ehkä joku kerta vielä. Mä en oo mikään niinku suuri riippumattoekspertti valitettavasti vaan, että riippumatta vlogailu ehkä jää sitten johonkin toiseen kertaan ja vanha pussi tonne loskiin. Mut joo. Mä eilen heitin, nyt ton talvitulkin menemään. Mun oli tarkoitus tehdä se viime viikolla jo. Silloin, mut mulla ei ollut valitettavasti siihen sit aikaa, et se jää sit siihen, että mulla oli tarkoitus kyllä heittää se talviturkki on siellä Kalliomontulla, mut mä en ehtinyt sitä tehdä sit. Et nyt se jäi onneksi ei venähtänyt heinäkuun loppuun kuin mitä viime vuonna. Ja muutenkin tälleen niinku, mä en tiedä miksi tätä niinku sanotaan talviturkin heittämiseksi. Niinku et silleen, että kun mennään uimaan. Mä en tiedä mistä se oikein tulee. Jos joku tietää vähän paremmin, niin voi kertoa, mut jotenkin se liittyy tähän uimiseen, kun ihmiset niinku menee uimaan jonnekin ja sit johonkin aikaan niinku kesästä, yleensä alkukesästä niinku mennään, hoidetaan jo tämmöset asiat jo pois. Niin mä haluan sitten nyt tässä aika vasta miettii, että mistä se nyt tulee, tää niinku tää, heitetään niinku tää talviturkki pois, kun me käydään niinku uimassa jossain, et se olisi vaan niin mielenkiintoista tietää, et jos siellä on joku, joka tietää, niin saa heittää kommenttia sinne alas, et mistä se tulee. Mut joo, elikkä siis meillä tuli heitetyks talvitukki pois tuolla Otermalla. Sillä on muutenkin silleen, että se aattopäivä näytti vähän siltä, että tai juhannusaattopäivä, niin se oli vähän silleen, että siellä oli vähän semmoista pilveä oli, mutta se selkeytyi kuitenkin iltaa kohden, että iltaa mennessä oli sitten selkeetä ja hyvä sää. Ja siellä mä ja mun veli oltiin siellä, mihinkäs aikaa me oltiin? Varmaan siinä 9 aikaa, niin käytiin kummatkin heittämässä talviturkit menemään. Et se oli ihan jees. Se oli ihan jees silleen, että itse on ollut tällainen ihminen, että jos on huono kesä, niin en sit tuu heittää talviturkkiä ihan niinku nopeasti. Sitten jos on niinku erittäin lämmin niinku kesä, sitten tulee joskus ehkä aikaisemmin sitten heitetyksi talvitrukki menemään. Mut mulla on ollut aika vaihtelevasti näitä niinku talvitrukin jättämisaikoja. Yleensä mulla on ollut nää talvitrukki. Yleensä mä oon jättänyt niinku talvitrukin jo syrjään jo siinä kesäkuun aikana. Niin kuin kesäkuun aikana olen yleensä jättänyt. Yhtenä vuonna jätin jo toukokuussa. Mutta se ei ollut sitten Oulussa. Se oli tuolla Turun saaristosta. Saaristosta siis. Turun saaristossa. Kun oli, oltiin luokkaretkellä silloin vuonna 2001. Joo. Silloin oli tätä 9 luokkaa ja silloin oli just näitä luokkaretkiaikoja. Niin. Silloin siellä heitin talviturkki jo pois. Se oli taas. Se on varmaan nyt ollut silleen, että aikaisin heittänyt. Vai mun mielestä Jaanus kyllä puhui jotakin, että me oltais heitetty jo vappunakin
tota no, veli puhui jotakin, että oltaisiin heitetty jo vappunakin tota no, talvitrukki menemään. Mut en muista itse ainakaan. Et. Mä oon ollut varmaan se, ehkä sen verran pieni, että mä en muista siitä sitten mitään. Mutta joo, on se kyllä välillä vähän niinku mielenkiintoinen toi sanonta, että heitetään talviturkki, kun mennään niinku jonnekin uimaan. Et mikä siinä on se idea? Niinku, sitä mä en ehkä ihan ymmärrä. Tota noin, okei, sen sitten ymmärrän, että kun on talven yli ollut ja sitten kun on lämmintä vettä ja kaikkea muuta tällaista. Mutta mikä siinä on se sitten se talviturkki niinku se idea siinä, että onko se vaan niinku silleen, että jotenkin vaan siinä on vaan joku niinku semmoinen, onko se niinku joku sanonta tai jotain, se talvitarkin heittäminen. Tämmöiset asiat oikeasti kiinnostaa mua nykyään. Sori vaan, jos joku tästä ehkä niinku silleen, tai sitten tota noin, että pitää mua niinku tyhmänä, että mä en tiedä mistä niinku tää sanonta tulee. Mä en oikeesti tiedä. Ehkä siinä on sitten joku semmonen idea siinä niinku talviturkissa, että se heitetään niinku, tai niinku heitetään niinku talviturkki silloin, kun mennään niinku uimassa käymään järvessä, joessa, ojassa, ihan missä tahansa. Meressä vaikka heittämässä myös talviturkki pois. Mut joo, täällä on vähän sateista kyllä. Ja muutenkin tämmönen, miksi se sitten voi olla niinku joskus muulla oikeeta, miksi se vaikka avannossa, miksi se vaikka niinku avannossa voi käydä heittämässä talviturkkiä pois, et mikä siinä sitten on vikana, että jos vaikka niinku maaliskuussa käy avannossa, niin eikö silloinkin heitetä niinku niin sanotusti talviturkki pois, vai onko siinäkin joku niinku semmonen idea sitten, että tota näin, mä en oikeesti tiedä, Mä en tiedä, mistä mä sain tän aiheen. Mulla vaan tuli tota no, yhtäkkiä, kun mä olin vessassa, niin tuli vaan päähän, että niin joo, mä heitin talviturkin menemään, joo. Minäpä puhun tässä sitten siitä. Tästä tuli pikkasen vähän niinku tämmönen naurettava aihe ehkä. Mut tää on varmaan niitä niinku tällaisia filosofisia ajatteluita. Ja no onneksi mä en ole tietenkään halua opiskella mitenkään kauheasti filosofiaakaan. Et mun pitäisi oikeasti lakkaa jo pikkuhiljaa miettimästä tällaisia ehkä liian suuria asioita elämässä, mitä niinku tulee tässä elämän aikana. Mut joo, tosiaan, mitenköhän mulla on muuten ollut näitä talviturkkien heittoaikoja? No yleensä siinä on ollut kesäkuussa, oon käynyt uimassa silleen ekan kerran, että silloin on heittänyt yleensä talviturkin pois, niinku kesäkuussa. Olisiko milloinkaan heittänyt ehkä niinku silleen muulloinkaan kuin vaan kerran niinku heittänyt toukokuun puolella jo. Saattaa olla se vappu. Mä en tiedä. Mut joo, tää on niinku mielenkiintoista niinku silleen, että niin sanotusti heitetään talvitukki menemään, kun mennään uimaan. Ekan kerran kesän aikana jonnekin järveen, jokeen, mereen, ihan minne tahansa. Mut kun se on vaan niinku silleen, että mä edelleenkin mietin tällaisia asioita. Mun pitäisi oikeesti lopettaa niinku tällaisten asioiden, tällaisten niinku pikkuasioiden miettiminen. Ja mennään elämässä vähän eteenpäinkin. Et tota no, joo. Mut mä en tiedä sitten miten määritellään niinku tää talviturkki, että niin joo. Pitääkö se olla se pääkin siellä vielä siellä veden alla, että riittääkö se vaan pelkästään niinku kehoa kaulaa asti? Mulla kyllä varmaan ehkä riittäisi silleen, että mutta jos jollekaan ei riitä, niin sitten että voi perkele, pitäisi sitten, että jossain vaiheessa sitten heittää sitten vielä kokonaan se talviturkki menemään sitten jossain vaiheessa. Onko tässä vielä muuta? No miksei sitä vaikka niinku uimahallissa sitten vaikka heittää talviturkki pois? No okei, se kuulostaa ehkä pikkasen, mä en tiedä. No kun se on varmaan ehkä jotain, se liittyy varmaan jotenkin se sisätila siellä, että tota no, ei missään nimessä sisällä kannata heittää talviturkki pois, se ei oo
se ei ole mitään perinteistä talviturkin heittämistä sitten. Se on vaan semmoista, että joo, unta tässä sisällä vaan. Tää alkaa jo pikkuhiljaa mennä naurettavaksi. Ja multa ei nyt oikeesti pukkaa tän enempää niinku tästä aiheesta. Mä en tiedä oikeesti kauheesti tästäkään aiheesta. Mä vaan satuin yhtäkkiä. Joo, minäpä puhun. On tässä vähän niinku talviturkin heittämisestä. Et en mä sit tiedä, että se on varmaan sitten silleen, että se on varmaan joku suomalaisten oma keksimä juttu tää talviturkin heittäminen pois uimalla. Jossakin järvessä, meressä tai missä ne on. No te tiedätte kyllä mitä mä tarkoitan. Mut joo. Tämmöstä aika tyhmää filosofista ajattelua meikäläisellekin välillä on. Ja kaikkea muutakin tällaista. Et mulla on joskus tällaista, että mä jään miettimään niinku joitakin asioita sitten tosi pitkään. Sitten mä yhtäkkiä otan joku koneen tai sitten kysyn joltain sitten, että no mitäs tää tarkoittaa, mitä tää tarkoittaa. Ja sitten mä pilaan mun elämäni sille. No en sit sen tää pilaa. Vaan saan jotakin vastauksia ja sitten vaan yhtäkkiä. Jaha, siinäkö se oli? Joo. No, kiva. Eipä tarvi miettiä enää sitäkään. Joo. Mun pitäisi oikeesti lopettaa ehkä tällaiset ajattelut. Siirtyy vähän, miettii vähän niinku paljon parempia asioita. Ja tälläin. Mut joo. Tän päivän vlogautus oli tässä. Tässä ei ollut yhtään mitään järkeä. Tässä vlogautuksessa. Toivottavasti huomenna on sitten vähän taas järkevämpiä asioita. Jotenka siis ei muuta kuin huomiseen.